Alkoholi ei ole doping-aine, Darts. Ei ole. Ei. Missä laissa se on? Kaikissa muissa. Cityn aamu sporttaa. Tänään Dartsi. Meitä on opastamassa tänään Suomen Darts-liiton puheenjohtaja Veijo Viinikka ja rankin kolmonen tällä hetkellä. Joo, tällä myöskin. Hetkellä Suomen rankin kolmonen. Suomen kolmanneksi paras heittäjä tällä hetkellä. No, en tiedä, kun Suomen kolmanneksi paras, mutta rankin liiton kolmonen. No sä opastat meitä kuitenkin tänään. No joo, näin pitäisi tehdä. Okei, okay, okei. Okay. Meillähän on siis semmoinen historia, että mä oon kattonut aktiivisesti Darts-kisoja. Jerellä ei mitään. Mä heitän mökillä hitikkaa. Niin mitä me otetaan ekana huomioon sitten tässä lajissa? No, keskittyminen varmaan. No joo, ja sitten se, että heittopuolen jalka, eli jos olet oikea kätinen, niin oikea jalka viivalla ja sitten pikkuinen etunoja ja sitten heitto tapahtuu pelkällä kädellä. Niin, pelkkä käsi. Niin, ettei kroppa heilu. Mutta yksi, mitä varmaan moni miettii, pakko kysyä sulta, koska tämä on kuitenkin tämmöinen aika tämmöinen laji, jossa ei kauheasti liikuta. Staattinen. Ja ollaan pupissa, niin onko tämä urheilulaji? On siis tänä päivänä todella kovaa. Silloin kun mennään huippudartsiin, niin se on urheilu. Me tullaan vetää kisamuoto 501:stä nollaa, eli tämä, mikä ainakin onko tässä perinteinen kilpailumuoto. Ja eikö se näin ole, että kisahan pitää päättää sitten niin sanotusti tuonne ulko kehään, tupla tai härän silmä. Eikö aloittajalla ole kuitenkin aina pieni etu? On, sille, jos puhutaan nyt Suomen tasolla, niin se on 100 pistettä. Hyvä, mä aloitan. Joo, okei. Jes, homma lähtee käyntiin. Saat aloittaa ja saat aloitusedun. Jes. Jere, sä olit vähän liian hidas. Lopetustuplaa. Lopetustuplaa. Haittaa, jos mä oon tässä näin. Lopetus päättyy tuplaa. Eikö siinä ole muuten kisoissa? Se on aina siinä takana. Joo, näin mä vähän muistelinkin. Heitteen takana pitää. Näin mä vähän muistelinkin. Se ei osunut taulu. No nyt osui jo taulu. Eli sulla on tehtynä 19 pistettä. Oho, 30, eli sulla on 471. Ei meillä 82. Eli 41, 460. Tikkamies. Onko se taulu? Eli 382 jäljellä. Joo, 382 jäljellä. Tikkamies ja äskeläinen. Tosta noin, mitä vähän kohdistaa. Yritin bullseita ihan. Ups, nyt ei ole. 17, eli sulla on 306 nyt jäljellä. 306, nyt oli heikko kierros itseltä, kun omaan tasoon nähdä. No niin, anna hän laulaa. Ai sä päätät noita, justiin se joo. Se oli tämä. Eli mulla on 160 jäljellä. Nyt olisi kiinni. Ei. Se oli siinä. No me haateltiin, että tää päättyy näin, niin sä voit muistella vaan meidän pisteitä. Mut eli Veijolle kauheeti, kun paineet lähti pois. Nyt sä voitit. Nyt mä yritin ykkösen, että se osuisi 20. Voi vittu! Anteeksi kielen. Vittu mitä paspaa. Miltä oli 11 pistettä. Sinne vaan. Lisää vaan. Jää 5-8. Mä heitin 2 tuplaa, eiku triplaa vai mitä, no ihan sama, en osaa sääntöä. Mut hyvin mä heitin. Mitä mulle jäi? 48. Ai 16. 16-8 eka tikka. Okei. Jompikun. Ei sitä 19. No mitäs nyt sitten? Ihan sama. Ei. 38, 29 jäljellä. Nyt pitäis saada pariton pois. Pariton pois. Kolmonen 17, alalta 7, 19. Kaikki käy siihen nyt sitten. Oush. Nyt sulla jäi 18, eli tupla 9. Se on tuolla kello
mikä on kello 10. Eli mä voin tupla ysiin, kun lopettaa heille tällä tikalla. Kyllä. Tän kisa. Kyllä. Mä näen sun ilmeen siinä. Toi on huolestunut ilme. Sulle jäi 18. Wrong double. Oh. Tätä, mä aloin jopa toivoa tässä pikkuhiljaa. Tää on eka laji, missä toivoa silleen. 12 tuntia ollut hereillä. Eka laji, missä tsemppaa sua. Yes, osu. Ota Saamu. Ota se. Nyt mä ymmärrän myös, miksi tässä juodaan alkoholia niin paljon. Selvinpäin kestä. Ei kaikki enää, oliko teillä jo aikaisemmin, että kisoissa ennen sai ottaa tuokkosen nykyään? Saako vieläkin vai? Saa siis, mutta peli aikana ei saa. Alkoholi ei ole doping-aine, Darko. Ei ole. Ei. Missä laissa se on? Kaikissa muissa. Ei ole kyllä ikinä parantanut mun urheilusuorituksesta, mutta... Nyt mä ymmärrän, miksi sä oot loukkaantumisen. Noin! Ja niin. Kyllä! Come on! Mä oon siis vaan iloinen, että tää loppu. Voitto kotiin, mä oon niin helpottunut. Ensinnäkin siitä, että mä voitin, ja toiseksi, että tää on ohi. Ihan vittu yhtä paskoa. Opettele heittelemään. Mä oon ainoastaan onnellinen siitä, että nyt me päästään pois täältä. Veijo, me lähdetään kisoihin. Joo, ilman muuta. Siinä on hyvä taito.